kuvaile siellä. En halua kuvailla mitään. Vittu kun on vähän liian tullut. Se näkyy vaaleampana kun se laittaa kunnolla. Zoomataanko? Näkyy aika vittu huonosti. Aha. Mikä on miu? Ei oo väliä. Mitä? Se on ihan sama mitä siellä on juuri. Onks siellä viinaa? Kaikissa on viinaa. Ei mitään vittu viinaa. Ei, kaikissa siellä luulen, että siellä on viinaa. Ei mitään viinaa käyttää tuolla. Juokaa työmaa. Sieltä on jotain laittaa. No mitäks mä viinaa? Minä Mitä on tiedä tultiin, että käydään viinaottelu? Ei, se Sprite! Joo, silloin Sprite. Milloin oli viina? Lämmitä Spritea ja lämmitä vettä. Joo, tuo juotti sen yhdenkin. Niin ei tiedä yhtään pitänyt laittaa, mutta se vaan laittaa. Ois sieltä ollut Sprite? En minä ottanut mitään. Ota se Sprite. Kukista? En minä ottanut mitään. Mutta minä luulin äsken, että siinä on yhden. Mitä viina? Joo. Mutta minä luulin, että siellä on ollut semmonen pienen vaan. Siinä on vaan vähän. Siinä on pieni. Maalinkin. Katse siinä. Tässä on! Niin, siinä on 2 desivaa. Se äijä vei äsken pois vittu kyrpä. Tässä on 2 desivaa. Ei juo mitään viinaa.